Tervehdys, mun nimi on Tuomas Kytömäki ja tervetuloa mukaan mun uuteen vlogisarjaan. Minkä takia mä halusin tämmösen aloittaa on semmonen, että mä oon noin 10 vuotta ollut erittäin kiinnostunut hyvinvoinnista. Mulla on siitä tosi paljon omakohtaisia kokemuksia ja voin aikoinaan aika huonosti, olin tosi kiireinen ja oli paljon erilaisia vaivoja. Huomasin, että esimerkiksi mökillä tai Lapissa ollessani luonnon keskellä voi jotenkin paljon paremmin, mutta mä en silloin ehkä oikein osannut yhdistää sitä vielä sitten tiettyihin asioihin, mistä tässä vlogissa tuun tulevaisuudessa kertomaan. Mutta tärkeintä oli ehkä tämmöinen niin kuin intentio haluta voida paremmin, ja siitä lähtikin ihan uusi elämä meikäläiselle, ja mä sain oikeastaan ihan parissa kuukaudessa niin flunssakierrettä katki, oikeastaan kaikkia vaivoja, mitä oli pahaa närästystä ja niskahartia kipuja ja kaikkea muuta väsymystä ja tällä lailla. Ja kun sain ne yhtäkkiä, mutta muutaman kuukauden tiiviin ruokavalion kautta sitten oikeastaan kokonaan pois, niin siitä alkoi tämmöinen uusi elämä ja intohimo ja tutkimusmatka kohti tämmöistä terveempää ja energisempää minää. Näistä asioista tässä vlogissa tuun tulevaisuudessa kertomaan. Hyvinvoinnista ihan yleensäkin, luonnon tärkeydestä, ravinnosta, mielenvoimasta, läsnäolosta ja vaikka saunomisesta, monista kiinnostavista asioista, ja toivon, että ne saattaisi kiinnostaa suakin ja tuoda kenties jotain inspiraatiota tai voimaa sitten tämmöiseen uuteen terveempään elämään. Ja mä uskon vilpittömästi siihen, että meissä on loputon kapasiteetti ja mahdollisuus kehittää itteemme aina vaan paremmin voivaksi ja kokonaisvaltaisemmaksi olennoksi, ja tästä ehkä tässä vlogisarjassa tulee olemaan kyse. Toivottavasti tuut viihtymään mukaan ja tosiaan toivon, että mikäli on jotain semmoisia elämän osa-alueita, missä toivoisit, että voisit voida paremmin tai saada enemmän oivalluksia, niin tärkeintä on se intentio, se päätös siihen, että tahtoo lähteä sille matkalle. Ja mä suosittelen sitä todella vilpittömästi, nimittäin kun sen päätöksen on tehnyt ja oikein antaa tilaa hyville asioille tulla elämään ja päättää niitä ruveta intohimoisesti tai vähemmän intohimoisesti opiskelemaan, niin varmasti elämän laatu paranee. Mikäli tulevaisuudessa tuntuu siltä, että nämä aiheet koskettaa sua, resonoi sua jollain tavalla, niin subscribea itsesi ihmeessä tähän vlogisarjaan mukaan, niin tiedät sitten aina, että koska uusia jaksoja on tulossa. Jännittävä matka, mä en ole ennen itse tämmöistä tehnyt ollenkaan. Mulla on pitkä matka mediassa takana erilaisten projektien kautta. Olen esiintynyt, näytellyt, juontanut. Nykyään enemmän kameran takana toimin, luennoja ja muuta, mutta aina ollut tämmöinen tykännyt olla esillä, niin ehkä tämmöinen uusi aluevaltaus nytten. Katsotaan, miten se lähtee, mutta toivoisin, että lähdet matkalle mukaan, ja mahtavaa, kun olet nyt siellä katsomassa. Tässä vaiheessa tämä ensimmäinen jakso niin rupeaa olemaan lopussa. Mahtavaa, että se on löytänyt sunkin luo tiesi, ja toivottavasti päästään kulkemaan huikeeta seikkailua yhdessä. Mä uskon, että varmasti mielenkiintoisia juttuja on tulossa. Mutta tässä vaiheessa ei muuta kuin kiitoksia, että jaksoit katsoa, ja sydämellisesti plus lempeästi tervetuloa mukaan. Moikka!